Moi. Eilen illalla tuossa naapurin täysistuntosalissa käytiin keskustelua kerjäämisen kieltämisestä. Siitä oli tehty kansanedustajan aloite. Keskustelussa oli loppuvaiheessa paikalla molemmat keskustelijat, eli Vasemmistoliiton Kontula ja minä sekä puhemies. Onneksi lehterillä oli kaksi ylöjärveläistä turistia, joten ei kokenut puhuvansa ihan tyhjille saleille. Itse kannatan kerjäämisen kieltämistä. Miksi? Ensinnäkin, kerjääminen, jäisellä kadulla maassa istuminen ei ole mielestäni ihmisarvoinen tapa hankkia elantonsa. Toiseksi, Suomessa on tehty vuosikymmeniä töitä ja onnistuneesti, että kenenkään ei enää tarvitse kerjätä elantonsa vuoksi. On järjetöntä, että tämmöisessä tilanteessa toivotamme muista maista kerjäläiset tervetulleeksi kerjäämään meidän kaduillamme. Kolmanneksi, uskon, että kerjäämiseen liittyy näiden ihmisten hyväksikäyttöä. Ja neljänneksi, kerjäämiseen liittyy myös erilaista pientä tai vähän suurempaakin oheisrikollisuutta. Kerjäämisen kieltäminen ei tietystikään ratkaise ongelmaa, joka ongelma on siellä lähtömaissa. Mutta eihän kerjäämisen salliminenkaan ratkaise itse ongelmaa. Ongelma on ratkaistavissa vain ja ainoastaan siellä lähtömaissa, esimerkiksi Bulgariassa ja Romaniassa, jossa meidän EU:ssa pitää painostaa ja tukea näitä maita, jotta he kunnioittaisivat kaikkien ihmistensä, myös vähemmistöjensä, myös romanien ihmisoikeuksia ja lopettaisivat näiden ihmisten syrjinnän ja näiden ihmisten elämisen lohduttomassa köyhyydessä. Eli kerjääminen Suomen kadulla pitäisi kieltää. Sitten tähän asiaan liittyy mielenkiintoinen juridinen, valtiosääntöjuridinen puoli. Nimittäin pari eturivin valtiosääntöasiantuntijaa, nimittäin Tuomas Ojanen ja Martin Scheinin, sanoivat jo noin 7 vuotta sitten, että kerjäämistä ei voi Suomessa kieltää, koska se oli vastoin Suomen perustuslakia ja Euroopan ihmisoikeussopimusta. No miksi se olisi? No siksi, että kun se kerjääminen kielletään kaikilta muodollisesti, niin tosiasiallisesti se kohdistuu lähinnä Bulgariaan ja Romanian romaneihin, ja siinä mielessä on kyse perustuslain ja Euroopan ihmisoikeussopimuksen kieltämästä syrjinnästä. Aivan naurettava argumentti. Meillä on paljon lainsäädäntöä, joka tosiasiassa kohdistuu johonkin ryhmään, mutta joka ei kuitenkaan ole mitään syrjintää. Esimerkiksi viime aikoina on puhuttu siitä, että naisten ja tyttöjen sukuelinten silpominen pitäisi kriminalisoida erillisellä lainsäädännöllä. Jos tämä tyttöjen ympärileikkaus kriminalisoitaisiin erillisellä lainsäädännöllä, niin kehenkä se kohdistuu? No muodollisesti meihin kaikkiin, mutta käytännössä tietysti niihin vähemmistöihin kuuluviin ihmisiin, joiden ikivanhassa kulttuurissa on ollut tällainen erittäin valitettava ja vastenmielinen käytäntö. Tai jos meillä vaikka säädetään eläinsuojelulaki, jossa kielletään juutalainen ja islaminuskoinen teurastustapa, niin keihin se sitten kohdistuu? No tietysti niihin, eli juutalaisiin ja islaminuskoisiin, jotka haluaisivat syödä näin teurastettua lihaa. Vielä on sanottava, että kun nämä professorit väittävät, että se on vastoin Euroopan ihmisoikeussopimusta, Euroopan ihmisoikeussopimukseen on sitoutunut lukuisia maita, Pohjoismaita ja muita Euroopan maita, joissa kerjääminen on kielletty. Ja miten se on mahdollista, jos se olisi vastoin Euroopan ihmisoikeussopimusta? Onko näissä maissa vähemmän fiksut, laiskemmat, kyvyttömämmät ja vähemmän valppaat valtiosääntöasiantuntijat kuin Suomessa? Kysynpä vaan. Lopuksi viikon viittaus. Tällä kertaa Juhana Vartiainen aivan oivallisesti kommentoi THL:n tutkimusta, jonka mukaan ei ne naiset sieltä kotihoidon tuelta palaisi työmarkkinoille ja työelämään, vaikka kotihoidon tukeen jotenkin muutettaisiin, koska ei ole valmiita työpaikkoja, mihin palata. Voi herranjestas sentään, ihan niin kuin Juhana Vartiainen on huomauttanut. No ei kai sitten ihmisten kannata käydä kouluja ja opiskellakaan, koska ei ole niitä työpaikkoja, mihin mennä. Tai ei ihmisten kannata hakeutua työttömänä työnhakijana työvälitystoimistoon tai yleensä työmarkkinoille, koska ei ole niitä valmiita työpaikkoja, siis erikseen etukäteen valmiina olevia työpaikkoja, joihin voisivat mennä. Eli sellainen THL:n tutkimus. Ei muuta tällä kertaa. Moi!